Awesome mode. Oh, now it's changing. Okay. It's okay. Anna Sanni maidon jääkaapista ja laitat sen kahvin kylmään. Takas. Almost changed. Mitä sä teet? Kuvaa, kuinka tää muuttuu fossiiliksi. Kyllä sä voit sen vielä syödä tänään vasta 18 päivää. Se vaan näyttää sun päässä soudolta. Ei oikeastaan näyttää kyllä. Mimmo se on?